Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa nelivarpanen modatun Minecraftin pari. Tämä jakso tulee myöhässä. Ihanaa, koska neli oli laiska ja jaksanut tähän videot. Ihan oikeasti mä en vaan jaksa ruveta nauttelemaan. Mutta mä löysin The Undergarden modin täältä ja sinne maailmaan pääsee niinku tekemällä kätälystin, mikä nyt ei ole hirveän vaikea tehdä. Äläkää kysykö tosta. Se oli uuteen modiin tutustumista, mulla karkas vähän käsistä, piti vaan pikkusen tutustua, niin meikä veti modin melkein loppusuoralle läpi. Jee, sori kaikille katsojille. Mutta joo, tällä kertaa me tutustutaan The Undergarden modin. Mä haluan sinne heti digital minerin, siellä on mitään oreja. Eli meidän pitää tehdä tämmönen brikeistä portaali, niinku Nether-portaali. Mä myös teen Nether-portaalin tänne. Hetkinen, meillä on sound mufflerit. Muffler. Katsotaanpa. Nether. Net. Port. Block portal. Okei. Okay. Me pystytään muteemaan. Pistetään sille kummiskin joku. Joo, nyt se on semmonen tappava. Ja täällä pitäisi pystyä klikata niinku tätä. Ai, se ei syö koko katalystiin. Kiva tietää. Mutta joo. Uusi modi. Kaatukopeli. Mä myös kokeilin Optifineä. Sen mitään rikko kaiken. Herra jostas, me saatiin heti kampetta inviä. Meikäläisen aivot jäätyy. Volume pienemmälle, kiitos. Oho, mulla oli koneen volume täysille. Ihmekäänkö meikäläisen aivot jäätyy. Litspulp Jusake. Aha. Tää on niinku... Ditspulppi. Mikäköhän tää niinku on olevinaan? Jotain tämä on. Jokin tulihomma. Jestas, täällä on mielenkiintoiset äänet täällä paikassa. Merkitäänpä tää portaali kummiskin. Mä tein jetpackinkin tässä off-kamerana. Add waypointti. Kotiportti. Accepti. Hienoa. Okei, me laitetaan ensimmäisenä digital mineri tänne. Mikä toi on? Group mine. Okei. Okei, me laitetaan tänne digital mineri. Katsotaan mitä kaikkea se pääsee mainaamaan. Ensimmäisenä. Okei. Se löytää oreet, kun siinä on se ore filter, niin se kaivaa kaikki oreet. Jestas, täällä on valtavat äänet. Hetkinen, F3G. Output chunk loadingi. Mä en tiedä, että lataako sitä itse chunkia, mutta me nähdään se. F3G. Eli mulla on Netherite jetpack. Minkä takia mun sargingi ei toimi? Okei, mennäpäs kotiin ja äkki home. Home. Minkä takia meikäläisen jetpackin sarkaus ei toimi? Nyt se toimii. Nyt ei. Mitäs tällä? Output, eiku hetkinen, se pitää säätää tästä. Controller, flux controllerista. Joo, sen pitäis toimii. Okei. Okay. Back. Se vaan ei halu ehdi lataamaan kaikesta päätelle. Kyllä se pitää sen 100%. Oh my god. This is creepy place. Äänet voi olla aika kovalla. Mikä tämä on? Tapetaan se ja katsotaan mitä droppeja saamme. Deep rock pebble. Okei. Okay. Ihana ja laki piikkiä, kun Optifine ei pysty laittamaan, kun se menee rikki. Ambient soundsit kyllä pitää laittaa pienemmälle ambient environmentti. No niin, mun aivot ei jäädy. Oh my god. Suomi ei pysty käyttää invissä. Group wine, ei mitään hajua mikä se on. Mulla ei mitään hajua mitä täältä voi löytyä. Paitsi täällä modista näkyy, mitkä näkyy tässä. Mä en oo se enempää tutkinut kuin tätä kautta, miten tuo
tehdään tuo portaali. Mastific. Okei. Okay. Okei. Okay. Okei. Okay. Oh my god. Chunkit lataa ainakin tällä nopeasti jostain syystä. Onko mä ainoita kiinnostaa, että onko tässä voidi yläpuolella? Voulisit! Se sitten nopeasti chunkin latauksista. Uhuh. Wow. Onko tää vesi myrkyllistä? Kokeillaan. Nops. Sitä tulee ihan perusvettä. Oh my god. Vihreä netheri periaatteessa tää paikka. Mitä noja? Shiverstone. Minäkään ei joutu vielä minkään tappoyrityksen kohteeksi. Jusake. Okei, tää on perustone vaan näköjään. Joo. Pistetään järjestelmä. Mitä te ootte? Deep Rock Pebble. Niin, no te ootte niitä. Joo, joo. Oh my god. Se miten mä ymmärsin, täällä pitäisi olla jotakin bossejakin jossain. Mikä sä oot? Te ootte aggressiivisia, kiva tietää. Okei, täältä tulee jotakin utheri-charttei. Charttei, utherim-chunkkei. Utherim-chunkeista saa utherim-ingotteja. Niistä voidaan tehdä erittäin hyviä armoreita itse asiassa. Chestblade, helmetti on hyvä verrata. 3+3. Onko se emeraldi parempi? Itse asiassa ei. Se on silti semmonen, mitä me halutaan järjestellä. Mitä nää on? Veilet Mushroom. Mitä näistä voi tehdä? Gloom Globe High. Okei. Okay. Järjestelmään. Mitä te ootte? Rot-piste. Nää on aggressiivisia. Onneksi meillä on tää jetpack, niin me vaan lennetään näin lyöntietäisyyden ulkopuolella. En ruvannu mitään. No niinkö, näillä nyt olemaan niinkö sama tota noin niin tuo HP-määräkä noilla Rotling. Näitä on niinkö näitä Rotlingeja eri tasos, tai näitä, mitkä droppaa näitä Utrexartteja vaikka mitä. Okei. Okay. Hetken, oliko nääkin niinkö Rotwalkereita. Okei. Okay. We need to explore more. Tutkimme siis lisää. Herra jestas. Minua hirvittää tämä mikki väärässä kohe. Anteeksi, siirretäänpäs vähän. Nähän nyt näyttöä kunnolla. Okei, okay, mitä te ootte? Shimmer viidei. Okei. Okay. No, mitä te ootte? Gloomgordeja. Nää on jotain pumpingia. Upsista meikäläisellä on taas WhatsApp Messengeri tulee auki, sori. Web WhatsApp tai tuo WhatsApp Windows taustalla auki taas. Perinteistä 4 eto jäänä taustalla. Jusake. Okei, okay. Gloomlow Seedei. Okei. Okay. Poten on Firulent Resist. Okei. Okay. Tarvitaan näitä Gloom Charteja. Glitter Kelppi. Miten me saadaan Glitter Kelppi? Indigo Rooms ja Gloom. Okei. Okay. Gloom Gordet sinne. Oh. Sori, meillä on kumminkin välineet mennä mistä vaan läpi. Nargouleja, okei. Okay. Okei, okay, katsotaanpas. Deep Soil, Deep Rock Clickei. Utherichartei. Okei, okay, niitä Utherichartei tulee melkein mistä vaan. Ärsyttäviäkö pakotetaan rikkomaan tällaiset spawnerit pistämällä sesti alle. Okei. Okay. Ei haittaa yhtikäs mitään.
kirves olisi ollut varmaan viksuttaa mukaan. Mutta mun tunne, että... Okei. Ärsyttävän oloinen sokkelo. Mä vihaan labyrinttejä sun muita sokkeloita. Tano, oli ja oli ärsyttävä. Tän mitä näyttää tässä oleva koko sokkelo. Okei, tää on vähän niinku Netherin linnake. Okei. Tää itsekseen onneksi laittaa noita valoja. Kahdeksan attakki. Tällä on 8.5. Okei. Ruokaa me tarvitaan, Invi, se saakin jäädä. Regaliumnukket ja frostiili. Okei. Tää vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta paikalta, mutta mä vaan vihaan näitä ääniä, mitä tässä pelissä on. Ja prikit vaikuttaa sille, että näistä voisi hienosti rakentaa joku kummituskartana. Tyypit seuraa meikäläistä niin viimeistä päivää. Ne haluaa selvästi vahingoittaa minua. Vaikka minä en ole tehnyt heille vielä mitään ei, tapoihin mä niin kavereet. Hups. Mä oon testi mielessä. Jos vähän miettii, mitä tekee. Ei huonompi ruoka. Piirakka aina hyvä vielä. Ton voi ymmärtää niin kaksimielisesti. Ainakin aikuisempi väki, että piirakka on aina hyvää. Mitenkä me päädyttiin? Meillä on onneksi tää mining kätketti. Pystytään tekemään tämmösiä ihmereikiä tänne. Okei, meidän pitää sitten keksiä, miten meidän käsitellään nää oreet. Mikä toi on? I have a bad feeling about that guy. Morgotten kuortia. Sillä on melkä suojaa, onneksi meillä on lentokyky. Dai! Tässä menee pikku hetki. I have a bad feeling. Näistä tyypeistä. Vihaan tällaisia supertyyppejä, mitä on jossakin modeissa. Okei, okay. Se oli bossi. Forgotten nugetti. Okei. Okay. Jusake. Forgotten ingotteja. Niistä saa tehtyä... Metalgut Museum Generator. Blokotte. Okei, okay, me voidaan Glogurmit upereittaa. Morgottes Sportti tulee olemaan non-boss underground moppi. Okei. Okay. Forgotten nugetit sinne. Epic Shardi. Immersive Ents. Tää on joku minibossi. Me saatiin sieltä... Can be applied to balloon revolver. Okei, okay, näillä saa värjättyä noita. Ruoka sinnekin. Emme tarvitse sua. Magneetti saa pysyä. Voi näitä bosseja täällä enemmänkin. Rotlingi. Joo, mä näen sut. Okei. Okay. Vielä me ollaan täällä huoneessa. Kyllä me ollaan täällä. Okei, okay, nuo hyökkää noijen kimppuun. Se selittääkin, miksi mulle tuli niitä yhtiä välillä Inneviin. Tuli ihan hauska huomata tolla. Sori, mä vaan nyt meen läpi kaiken. Minkä musluun? Moi kaveri. Mä oon ennen mitään sisällön perässä, enkä minkään muu. Pystytään nää glokkumit updateittaa jo melkeinpä oikeastaan. Onneksi meillä on tämä. Näin saa reikiä tehty kaikkialla. Mä haluun lisää niitä bosseja. Tai no, ei nyt. Ah, moi. Löysinkin sit helposti. Mulla on muuten miekka väärällä Invi-paikalla. Huomasin justiis. Mä enderbackin siinä, missä mulla on yleensä miekka. Joo. Mulla on soinut tuo
ihan oikeesti nyt yksi biisi tässä 2 päivää päässä nytten. Tämmönen Nathan Evansin Wellerman Sea Shanty. Sitten se oli TikTokissa, tuli mulle ekaa vastaan ja verkulle viekä. Se on sitten lähtee. Sitten on nyt tehty kokonainen biisi. Varmaan lootingi auttais paljon, mutta mä en oo jakson lootingin kanssa ruveta leikkimään nytten. Mikäs Seiderin saamme täältä? Angel Thesis, okei. Me katsotaan teisti. Seikkailujaksohan mä taisin teille luvata, ja tää on todellakin seikkailujakso. Okei. Ärsyttäviä mobiääniä. Sori. Hostiili, piirakkaa. Hieno. Nelipäisen maistelen piirakkaa. Oo, tuo kuulostaa niin väärältä. Okei, täällä on joku reikä. Äi! Satutti mua! Mä vaan rikon niinku kaikki nää portaalit. Ihan sen takia. Näin jo kivoi. Apu vaan. Let's kill everybody! Mä sitten ottaa jotakin joukkotuhoaseita matka. Tämmönen pieni puolisunnin seikkailu, jaks otetaan meikä jossakin labyrintistä. Mulla ei mitään hajua tästä niinku modista. Mä ikinä ees nähnyt tästä mitään tästä modista. Et silleen, mä pitäis varmaan se Enchant House-systeemi jonkinlainen kehittää. Meillä on Glockom Shoveli, sieltä löytyy. Piirakkaa, Glockom Pickaxe. Excavity, okei. Okay. Pystytään tästä tekemään Forgotten Attack Damagea, okei. Okay. Okei, me saadaan ainakin sen miekka tehtyä. Moi. Updatettu. Hei, mä en tykkää. Mä en oo ikinä ollut näin tämmöstä omituista öttiästä ystävä missään. Okei, meillä on saatu ruokaa enemmän kuin mä oon craftannut koko sarja aikana itse asiassa. Ei kun oon mä craftannut enemmän, kun mä aina kun mä oon saanut... Okei, umpikuja. Mä tiedän, tää lentäminen on cheittaamista turha vikistä. Mulla on mahdollisuus, mä lennän. Se on mulla ihan uusi modi, niin mä haluaisin tietää, mitä tältä löytyy. No, nyt meillä on reikä. Okei, ei irtoa mitään maasta. Sulta mä en mitään ekaa kertaa sisällä. Siis tää on niin omituinen maailma nytten mun silmissä tämä. Paikka kun ollaan ja voi. Nyt josko meillä joku turvallinen paikka laskee. Okei, meidän virta nyt. Periaatteessa ei laske alle 100%. Laskeutaanpa tuohon hetkeksi. Okei, meillä on Forgotten Sword 10 on deals 2-kertainen damage non-boss undergrowtei. High damage low durability. Kiva tietää. 81 piste. Okei. Okay. Smithin tablessa. Tää nimittäin tähän mennessä paras miekka, minkä mä oon nähnyt tässä pelissä. 10 damaget. Okei. Okay. Tähän mennessä. 7,5. 8. 7. Se on paras miekka, minkä mä oon tähän mennessä löytänyt niin tässä pelissä, eli... Toivottavasti mä lähdin johonkin uudelle junkelle. Tuolla näkyy jotain sinistä. Vesistömainen alue. Tai tämmönen, mikäköhän tää alue on ennemminkin. Kysymys. Paljon erilaisia sieniä. Mitä me varmaan haluttais. Me saahan tästä sientä. Okei, laitetaanpas 3x3 muuri päälle. Lucky pikki. Ihania nämä Minecraftin ominaisuudet. Mä nyt haluun vaan tätä sientä tänne, kun mulla on tunne, että me tarvitaan sitä johonkin. 4 ympäristön tuhoaminen. Mä en saa päästä ikinä minkään ylitehokkaamaan. Herranjestas, mitä
laginen tää paikka on. Okei, okay. Meillä on vähän kaikkea siellä nyt, hyvä. Sotin enää muutakin invin, koska joku lenteli liian korkealla, niin... Grubvaini, se maikuttaa jotenkin mielenkiintoiselta niin kutsutusti. Okei, okay. Tää on kyllä... Mitä ne on jo? Okei. Okay. Jusake. Märiaineita. Okei, okay. Tää vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta niin kutsutusti tämä. Se on kiva kun lentelet tällä, jos on mangetti, sä vaan kerät kampetta innyvi. Au! Poison. Pysy kaukana punaisesta vedestä. Sääntö. You gonna get poisoned. Onneksi Minecraftissa myrkytys ei voi tappaa, mutta tuo on vaan hyvin ärsyttävää! Niin kutsutusti. Pysy kaukana punaisesta vedestä. Ehkä jossain mobfarmaksessa tuo voisi olla hyvä, jos oltaisi ihan vanilja... ...maailmassa. Okei. Okay. Kyllä mitään uutta tässä muuta. Katsotaanpa tänne päin. No jotain uutta puuta, kerätään. Mitä? Mä tiedän! Tää on vähän ylitehokasta mineri tässä vaiheessa. Uutta puuta kerätään. Hei, sitten tietty, jos tää olisikin jotain hienoja rakennusblokkeja. Kun mä haluan kumminkin rakentaa sen ultimaattisen baseen jossain välissä. Tästä enemmän pitää tutkia paljon modeja, että mä saan kaiken tehty hienosti. Aika heikosti tuli säplineitä, mutta tulipa kummiskin. Katsotaan. Saahan noitakin rikkomalla näitä yläpuolelta blokkeja. Not bad, niin kutsutusti. Okei, okay. Sinne ding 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 di. Noni, syödämmäs tota uutta piirakkaa. Gloomgord bite. Tuo vaikuttaa ihan hyvältä ruoalta. Jos jossakin välissä kattoo ku... ruokahomma. Mä myös on meidän Mirran tuotannon parantanut tässä off-kamerana. Se on pitkä aikaa, kun ei ole pelannut modattua Minecraftia, ja sitä rupeaa tutustua jonkin modiin, niin sitä vaan huomaa sulle, että mä menin kaiken läpi. Tää vaikuttaa semmoilta modilta, mikä on ihan kiva. Virulent resistance, sen saa tosta piirakasta. Okei. Okay. Kiva tietää. Ja piirakkaa, kun maistelet, saat viruksia vastaan. Vasta-aineita. Se kuulosti niin väärältä. Musta tuntuu, että me tullaan avomainaamaan tää paikka kyllä hyvin tehokkaasti. Iron nuggette, mistä hemmetistä? Okei. Okay. Mä koitan nyt löytää sen kotiportaali jotenkin. Jossain täällä päin. Okei, okay, chunk-generaatio-ongelmia todellakin. Tuolla. Okei. Okay. Täällä on vielä kohtuullisen paljon. Näköjään täältä löytyy timantteja ja kaikki. Ihan mielenkiintoinen. Nyt meidän pitää katsella niitä orejen käsittelyä. Miten me voidaan suorittaa sitä? Pystyykö ne pulverisoimaan tai jotain? Sitenpä piirakas. Ore. Regelium, frostiili, koklumi. Katsotaanpas miten nää vois käsitellä. Jusake. Ai. Nää on kaikki suoraan smelttaus. Näitä ei voi tuplata. Mikä tarkoittaa, että... Ore. Me otetaan näitä tältä manuaalisesti aina ja survotaan tuonne meidän smeltterisysteemi. Se ei ole iso asia. Tuohon Pova-modiin tutustutaan kohta piakkoin. Mä joudun myöntää sen, että... Oho, täällä on random flinttejä. Mä oon koettanut pitää täällä kohtuullisen hyvin flinttejä. Okei, onneksi tää on tehokas. Sitten me pitää kaivella ne ingotit tulta ja laittaa ne oikealle paikalleen. Ingot. Glockum, glockum, glockum. Mulla on täällä muutamia paikkoja tullu laitettua. Jep. Glockum. Ingot. Pup. Noin. Okei. Okay. Hei, kaikki pitää saada, mitkä pystyy blokkiitte tällaista, mitkä
Ai niin joo, mä updatein myös tämän järjestelmän. Nämä on kaikki diskit, täällä on nyt 64. Keskimmäinen on se mun päähomma. Mä myös siivosin täältä pois. Täällä mulla on sitten nesteille. Tänne menee esimerkiksi, tänne menee itse asiassa... Fluid Storage, tänne menee ainoastaan Creosote Oili. Mä luulin, että se pystyy craftaamaan, niin tarvitaan tällaiset hirveitä systeemejä, että... Mitä sä käsittelet nyt siellä? Frostiili. Okei. Okay. Nelin pakko mieltä. Please. Hieno. Sähän stäkkää nyt. Hieno. Okei. Okay. Niinku te under regaliumi. Mitä te ootte? Ditstulppei. Okei. Okay. Taas mun farmi tos kasvanut. Mä en mitään muuta kuin noita... Otetaanpa. Undergarden. Tässä on ihan niin kutsutusti... Me halutaan tuo miekka tehdä. Me tarvittiin... Frostiili, regaliumi. Me tarvittiin Forgotten Nuggetteja. Hei, meneekö nää suoraan? Katsotaan. Mene. Oh my god. Kaksi Forgotten Ingottia. Se, mitä me tarvittiin... Forgotten... Siinä me tarvittiin sitten tämä... Smithin table. Miten se... Tää on kiva, mä en muista. Oak. Onneksi mä voin tehdä näitä helposti näin. Mä vieläkin manuaalisesti siirrän mun kaiken puun tänne. Smithin tappalle. Me tarvittiin... Vorgotte ingotti. Yks. Glog. Katso tämä. Glog. Instigatin. Lodura. Okei. Okay. Forgotten. Vorgotte svortti. Me tarvittiin. Paljonkohan näillä on damage-kestävyys näillä? Venomi ja Ins... Okei, saataiskohan me yhdistettyä näin? Mulla on Anvili täällä, katsotaan. Ei, se on mahdollista, että me tehdään. Sori kaverit, te ootte jäänyt tähän käyttämättä. Glockumi, Orgotten. Mulla ei mitään haju, miten tää toimii, mutta me pidetään Emerald Sword kyllä meidän Invissä nytte. Todellakin. Or. Kiva survoa näitä oreja tänne. Mä toivon, että tää joku Netherin vastine tyyli. Tyyliin. Koska meidän pitää varmaan joku keino mainata noita. 10 damagea. Okei, mennäpä testamaan. Mä tiedän, että meillä on täällä vieressä tämä... Mä itse asiassa kävin mainomassa tuo alaosan tältä pois, kun mä ajattelin, että me voitais tässä jaksossa mennä ruveta sukelluspukujen tekoon, mut... Okei, moi kaveri. Koitapa nyt tulla sieltä, mulla on sun kanssa keskusteltava. Jestas, noi lähtee äkäisen, kun ne saa jonkun myrkytyksen. Okei, kestävyydessä ei näyttäisi olevan ongelmaa. Kun katsoo... Dropit ei kyllä tullut mitään huonoa tuuria vaan, koska mulla ei lootingi missä. Ja varmaan tiedä... mä keksin, kun mä laittoin tänne päälle tällaisen... Megatortsi. Laitetaanpa toinen megatortsi tonne päälle. Saataisko me estettyä nuo normaalis spawnit? Mikä tarkoittaa, että olisi helppo paikka. Mega. Mega. Tortsi. Näin ei ole edes kallis tämä megatortsi. Mä mietin vaan, että miten mulla meni näin kauan hoksata tehdä tämä. Tää niinkö estää niinkö normaali spawnit kokonaan. Tällä ei pitäisi olla vesivaikutusta. Jep. Okei, nyt lennetään sieltä vähän kauemmaksi. Nyt jos meidän Pekonisaarille käy joskus. Mä voin kohta keksiä meille hyvän lammun. Niin meillä on tää jääpiamme tässä ihan vieressä. No vaikka mä en saa jäätä, ellei mulla on
Silk Touchia. No okei, Silk Touchia ei ole tähän vaikea tehäkään. Hub-homman. Oho, täällä on niinkö yksittäinen saari. Hei, täällä on... Ai niin, meillä on se botaniakin. Oh. Mystical Flower, mitäs tässä pitäis myös ottaa? Hei, me ruvetaan olemaan kyllä tän jakson aikarajalla. Ikävä kyllä. Tulee heti, kun mä saan tän renderöity sun muita, tää tulee ulos. Tää on nyt tällaista tän meikäläisen pelailu. Mä nyt vaan pidän hauskaa niin kutsutusti tän pelin kanssa. Se on kaikki oikeastaan, mitä mä teen. Koitan teille joka päivä jotain. Koitan, mä en lupaa. Vaikuttiko se? Tulee helppo käydä tää vaikka läpi. Halutaan löytää se arsäällä. Sekään täällä on se boss vai onko tää joku semmonen no bossi tapaus tällä kertaa? Mä haluun nää rikit. Oisinpa tiennyt, että tuo tortsi vaikuttaa näihinkin, niin... Oisin käynyt aikaa sitten ja survamassa ton tänne. Prismanin sartte, mistä kohan niitä tuli? Ei mitään hajuu. Näin me saadaan tää helposti käytyä läpi. Jostain sieltä tulee Prismarin ne sarttei. En valita, kun mä tarvin niitä meidän sukelluspukuun itse asiassa. Mikin täällä antaa mulle Prismarin ne sarttei? Oiskohan se tuo lamppu? Itse asiassa semmoset kukit. Me tarvitaan kato Marine Fabric, sit me saan tehty diving helmet, diving suitti. Käsittääkseni tää on... estää mä hukkumasta. Estää. Tai nopeuttaa veden alla liikkumista tai jotain. Sillä ei ole mitään merkitystä, mutta sen, sitäkin me katsotaan ensi kerralla. No, mä löysin sienihuoneen. Toi kuulosti niin väärältä. Niitä voi olla itse asiassa. Onko meillä muuten wet spongeille mitään... Spongeille mitään käyttö... Antimatter evoproton... Right click evoprate kluitti. Toi itse asiassa vaikuttaa helkutin hyödylliseltä, koska tuo meidän basensiainen kanssa. Okei. Me etsitään kyllä tämmönen toinen ja menee ihan kunnolla sen, että mä vaan haluan tähän hemmettiin, kun nuo äänet, mitä tästä... Tää on niin lähellä, niin nuo äänet, mitä tästä tulee, niin ne ärsytti on mun. Plus mä haluan vaan nää rakennuspokeiksi, mulla on muutamia ideoita näille. Happireissu, vois syödä ennen kuin kuolen. 73 leveliä vaan. Jos te tiedätte, että tässä pakissa on joku, mihin voi XP:tä varastaa, niin please tell me. Jep, nuo valot tätä antaa mulle sitä. Ihana välkkyminen tulee jostain syystä, kun näitä rikkoo. Jep, no nuo valot, mitkä antaa mulle to. Me voitais se sukelluspuku vielä tehdä tähän jaksoon ja... niin testata, miten se toimii. Se onkin sitten hyvä tämän jakson lopetus. Eikö okei? Sub. Diving. Okei. Okay. Tarvitaan kaksi. 7. 11. 13 teikäläistä. Noin. Meillä kaikki muu tähän. Diving helmetti. Diving suitti. Diving leggensit. Ja diving... me tarvitaan kaksi lisää näitä. Jotain minä laskin väärin. Jotain laskin väärin. Nyt mä haluan tietää, että miten toi toimii. Meillä... ei ihan niin näyttävä kuin kuvittelis. Noniin. Okei, me liikutaan jonkun verran nopeammin V-alla. Happi ei mene alaspäin. Menee, mutta hitaammin. Meillä... Voinko me tosta fabrikista tehdä mitään muuta kuin dive suitti? Nope.
ihan typerä, niin kutsutusti. Okei, me käydään tutkimassa tuo paikka vähän. Nytkin ole riski heti hetkessä hukkua. Sori, mä en tykkää. Mä haluaisin, että joku... Mä tiedän, että on niitä merihommia, millä saa ne vedenalahengitykset, mutta ku... Näissä temppelissä oli alku oma vehityksensä, mutta... Sanotaanko näin, että ei enää. Meillä on waterbreed-potionit ja kaikki mä tiedän, ja ovi... Oh niin joo, kun ei enää voisi olla ovikikkaillakaan. Enkö näissä yleensä ole se kultahuonekin, jossa? Mä enkö se vaan... Everything is a dream. Siellä taitaa olla se kultahuone, no niin. Mä en oo nää näissä temppeleissä ikinä nähnyt sitä jännitystä. Mun mielestä se on jotenkin turhauttava, joku materiaali pitää farmata jonkun tollasen... Mikä keinon kautta, mikä on... Prismarine nyt on ainakin. Meillä on kaikki kivoi blokkeja. Mutta siis tällä niinkö... Se on jotenkin turhauttava, kun se pitää niinkö farmata tälleen tämä. Jos sä haluat jotakin eeppistä rakentaa. Tai sitten sun pitää kuivattaa toi ja tehdä hirveet farmit. Mä ymmärrän, että osalle ihmisistä se on tosi tosi mahtavaa se jonkun yhden ratelijalle farmaaminen. Kyllä mustakin on, mutta ku... Minecraft on taas sillain... Miten mä sanoisin? Toi on muuten... Hasmat-suitti. Mä tein se ihan vaan siksi, kun mä halusin tehdä. Ja se oli niinku koko jakso tässä. Mä muistutan teitä, että panakaa sitä tykkänappia ehdottomasti, kyllä, tykätkää ehdottomasti, se on iso ja tärkeä homma. Sitten muistakaa jakaa video ehdottomasti kaverille sitten jakonapussa, jos olette uusi kanavalla, niin pistäkään tilaa-nappia. Ja jos olette niin vanhoja, eikä teillä ole vielä ilmoitukset päällä tai uusiakin, niin pistäkää ilmoitukset päälle sitten ilmoitusnapista. Muuten koreja. Saahan... Magma-kriimi. Pistäkää ne päälle sitten. Nyt missään mitään. Ja aina voitte tukea kanavan toimintaa rukeamalla kanavajäseneksi. Mutta Neli kiittää kaikkia ihania katsojiansa, sanoo kaikille moikka moi! Ja mitä mahtavinta ja mahtavinta kevättä tulossa. Hiihtolomaankaan ei ole enää kuin kuukausi. Reipas. Eli hiihtolomat odotuksessa teillä osalajessa. Osa on itse asiassa kuin eka viikolla, osa tokalla ja osa kolmannella. Mutta Neli nyt sanoo kaikille moikka! Moi ja mitä mahtavimmat tulevat kevät ja lumiset talvet.